Salatut elämät. Ma viiva p. C more. P toinen neljättä alkaen. Varoitus sisältää salaista tietoa. Kari saa oman panimon. Viola jättää Miran, joka on painostettuna harrastanut seksiä Matin kanssa. Linda muuttaa tyttärensä tueksi kommuuniin. Jutta puolestaan muuttaa Kallen ullakkoasuntoon. Ja Ismon ja Lassen kauhuksi sinne muuttaa pian myös Aaro. Kuntoutunut Miki puolestaan palaa kotiin, mutta kun yhteiselo Susun kanssa ei suju, tämä muuttaa Jeren luo. Moosen remontti hommien keskellä Aino ja Kiira ajautuvat sotatilaan, jonka ensimmäinen taistelu käydään ruoalla ja toinen vaatteilla. Karin taalaspisse menestyy hyvin. Itse asiassa liiankin hyvin, sillä hänen pitäisi laajentaa bisnestään, mistä tulee stressiä. Salla hankkii Karille oman panimon, mutta Karin elämässä muhii muutakin kuin hiiva, nimittäin suhde Lindaan, minkä Salla panee ärtyneenä merkille. Hän palkkaa Sampon majataloon yhtenä tehtävänä pitää Linda ja Kari erossa toisistaan. Tale Haamun varoittelun seurauksena Elina alkaa pelätä, että Nella on vaaraksi Toivolle. Eräänä yönä Elina lähtee tavallista pidemmälle unissa kävelylle. Aikamoisia käänteitä.